Kattokaas tuota auringonlaskua. Jaa. Kyllä. No niin, hyvää päivää meikän katselijat siellä toisella puolella ruutua. Tällä kertaa totuus etsivä. Ajattelin nyt kertoa teille vähän siitä, että mitä käytännössä tyyli sinänsä oikeastaan tavallaan niin kuin tarkoittaa. No, kun mä olen täällä mettässä ja mä olen jossain vaiheessa nostellut aika paljon, tiettäkö, painoja, niin mä voin kyykätä tämän koko videoajan, eikä tunnu missään, kato. Jäbät hei! No, tällä videolla mä oikeastaan selitän teille, että mitä tyyli on. Ja tyyli on sitä, että miten sä tavallaan pääset yhdestä pisteestä toiseen. Se vaihtoehtoinen tyyli mennä sinne duuniin on vaan tällainen. No niin, ollaan tässä menossa duuniin sitten ja on kyllä tosi kiva mennä sinne. Tää on ihan paras hei. Jos mä teen tämmösen liikkeen, näin. Tai sitten tällaisen liikkeen, näin. Ja periaatteessa kaikki tyyli kiteytyy noihin insightteihin.